Pihkametsän tarinat. Jakso 1. Aarteen metsästäjät. Pihkametsän siimeksessä, suuressa tammipuussa, asuu pieni ja utelias Elli-orava. Elli-oravan paras ystävä, Luukkasjänö, on juuri saapunut kylään. Tänään Pihkametsässä järjestetään jokavuotinen aarteen metsästys, josta Elli ja Luukkas ovat kovasti innoissaan. Luukkas olikin jo matkalla Ellille, hakenut kylän viisaalta pöllöltä aarrekartan ja kävi tuota ajatuksissaan läpi. Missäköhän aarre tänä vuonna on, kysyi Luukas Elliltä. Olisiko se taas lammella Lumpeenlehden alla, vastasi Elli. Tuskinpa, tuumi Luukas. Mutta entäpäs pääpihkapuun huipulla? Sinä pääset sinne helposti, sanoi Luukas Ellille. Niin pääsen, olenhan orava ja me olemme maailman parhaita kiipeilijöitä, vastasi Elli ylpeänä Luukakselle. Koko Pihkametsässä kävi kova kuhina. Kaikki metsän pienet eläimet odottivat innoissaan aarteen metsästyksen lähtölaskentaa, jonka Simo Karhu metsän suurimpana ja kuuluvimpana aina aloittaa laskemalla 10 alaspäin. Silloin on hyvä olla jo valmiina asemissa, että kerkeää ensimmäisenä liikkeelle. Kartta kun ei kertonut reittiä tarkkaan, vain jokaisella rastilla odotti joko kysymys tai arvoitus. Lähtölaskenta rupesi olemaan lähellä, joten Elli ja Luukas lähtivät eväineen kohti kylän keskustaa, josta kilpailu alkaa. Toivottavasti otimme tarpeeksi eväitä reppuun, totesi Elli. Eiköhän, mutta muistitko mehun, ettei tule jano, kysyi Luukas. Muistin, äidin tekemä käpyomenamehu on parasta juomaa janoon, vastasi Elli. Pienen matkan käytyään saapuivat Elli ja Luukas perille, ja juuri sopivaan aikaan, sillä Simo Karhu oli juuri kipuamassa omalle korokkeelleen aloittamaan lähtölaskennan. Simo oli kiipeilytehtävässään hieman hidas, sillä hän oli vasta herännyt talviuniltaan ja söi samalla hunajaa aina välillä siihen liukastuen. Simo on ihan hassu, sanoi Luukas. Elliä nauratti. Ei Simon kömpelyys, vain Luukaksen kommentti. Hassu ja vahva, vastasi Elli. Hetken kuluttua alkoi Simo laskemaan. 2, 1 ja hep! Alkoi hurja suhina, kun monta pientä aarteenetsiä lähti liikkeelle reppuineen, eväineen ja karttoineen. Nyt mennään, huudahti Elli Luukakselle. Mennään, mene sinä oksia pitkin ja minä pompin ruohikkoa halkoen, huudahti Luukas. Kartalla näytti olevan rasti pienen ketunkolon nurkalla, joka oli Ellille ja Luukakselle tuttu paikka, sillä Minna Ketun koti oli tuon raksin kohdalla. Perille päästyään Elli koputti Minna Ketun kotioveen. Oven avasi äiti Kettu. Jahas, te olette varmasti aarteenmetsästystehtävällä, totesi äiti Kettu kysyen. Kyllä vain, vastasi Luukas innoissaan. Selvä, sanoi äiti Kettu ja esitti ensimmäisen kysymyksen. Mikä luku tulee, kun lasketaan 1 + 3, kysyi äiti Kettu. 4, vastasi Elli vahingossa huutaen. Hyvä Elli, olet aivan oikeassa, sanoi äiti Kettu hymyillen. Antakaapa minun piirtää teille seuraava rasti, sanoi äiti Kettu karttaa pyytäen. Elli ja Luukas odottivat nätisti käpyomenamehua juoden, kun äiti Kettu piirsi tarkoin reittiä toiselle rastille. Vihdoin he saivat kartan takaisin, johon oli nyt ilmestynyt uusi rasti. Kiitos äiti Kettu, sanoivat Elli ja Luukas yhtä aikaa ja rupesivat tutkimaan karttaa. Tuon täytyy olla Loikkalan sammakkoperheen Lumpeen luona, totesi Luukas. Olet oikeassa, Elli totesi. Mennään jo, muuten ei olla siellä ensimmäisinä, Elli huudahti. Luukas hyppi läpi nurmien ja mantujen Elli reppuselässään. Hypi korkeammalle, Elli huudahti innoissaan Luukakselle. Selvä, pidä hyvin kiinni, vastasi Luukas. Luukas hyppi niin korkeita loikkia, jotta Elli näki jo kummun yli lähestyvän Loikkalan Lumpeen. Melkein perillä, hyvä Luukas, huudahti Elli. Ja niin muutaman 10 pitkän pompun jälkeen saapuivat sankarimme perille Lumpeen laitaan, jossa Loikkalan sammakkoperheen isä osasikin jo odottaa. Hienoa, olette ensimmäiset aarteenmetsästäjät täällä. Vastatkaapa seuraavaan arvoitukseen. Mikä seuraa teitä aina valoisalla, mutta häviää pimeässä? Elli tuumasi hetken ja vastasi, värit.
Ei aivan, sanoi isä Sammakko. Tiedätkö sinä, Luukas? Luukas mietti vastaustaan hyvin tarkkaan. Varjo, huudahti Luukas. Aivan oikein, nuori Luukas. Erinomaista. Antakaas kartta minulle, niin piirrän teille reitin viimeiselle rastille, sanoi isä Sammakko. Elli ei meinannut pysyä paikallaan, vaan pyöri häntänsä kanssa innostuksissaan ympyrää niin lujaa vauhtia, että Luukkasta meinasi ruveta pyörryttämään tuota katsoessaan. Kotvasen kuluttua oli isä Sammakon piirros valmis. Siinä, onnea aarteen metsästykseen, sanoi isä Sammakko. Kiitos, isä Sammakko, sanoivat Elli ja Luukas jälleen kerran yhteen ääneen, ja matka jatkui viimeistä rastia kohti. Missähän tämä rasti on, kysyi Elli Luukakselta. Luukas katsoi karttaa ja hoksasi heti. Tuo on viisaan pöllön kodin oksalla. Hyvä, Luukas. Sinulla se lamppu aina syttyy, vaikka pimeä jo rupeekin tulemaan, vastasi Elli. Luukasta nauratti. Kuinka muka voi lamppu syttyä, kun ei semmoista ollut edes mukana, kysyi Luukas itseltään ihmetellen. Niinpä sankariemme matka jatkui kohti viisaan pöllön kotia. Rupesi tulemaan jo hieman pimeää, ja Luukas ei kunnolla nähnyt reittiään, jota pitkin hän hyppi. Auts, kuului yhtäkkiä. Luukas oli hypännyt vahingossa risun päälle ja satuttanut koipensa. Voi Luukas, sattuiko pahasti, kysyi Elli huolestuneena. Sattui niin, etten taida pystyä hyppimään enää kuin vain toisella koivella, totesi Luukas harmistuneena. Samaan aikaan sammakkoperheen veljekset Tipi ja Lipi pomppivat paikalle. Katso, Lipi, tuolla on Elli ja Luukas. Pääsemme johtoon ja voitamme, sanoi Tipi. Ja veljekset jatkoivat kiireellä pomppimistaan viisaan pöllön kodille. Voi ei, nyt me häviämme, sanoi Luukas harmistuneena. Ei luovuteta vielä. Ota minusta kiinni ja matkataan viimeiselle rastille sinulle sopivaa vauhtia, sanoi Elli. Hyvä on, totesi Luukas. Ja näin Ellin ja Luukaksen matka jatkui, tuskallisen hitaasti, mutta viimeistä rastia kohti. Nyt oli tullut jo aivan pimeää, mutta viisaan pöllön koti näkyi selvästi puiden seassa. Niin hienoilla valoilla oli viisas pöllö oksansa koristanut. Hetken kuluttua saapuivat sankarimme perille. Hohoi te nuoret, tervetuloa viimeiselle rastille. Ikävä kyllä saavuitte rastille toisina, mutta Tipi ja Lipi miettivät vielä vastaustaan. Elli huomasi silmäkulmastaan, että Tipi ja Lipi yrittivät kuumeisesti keksiä vastausta viisaan pöllön esittämään arvoitukseen. Voisitko esittää meillekin arvoituksesi, pöllö hyvä, kysyi Elli. Selvä, nuori Elli, kuunnelkaa tarkkaan, sanoi viisas pöllö. Minua tarvitaan, kun yksin ei riitä. 2 kättä, sydäntä ja päätä kiitä. Yhdessä toimien saadaan enemmän aikaan, mikä olen, joka meitä aina yhdistää maailmaan. Elli ja Luukas miettivät. Emme me keksi, tuskailivat Elli ja Luukas. Mitä jos koitamme arvata arvoituksen Lipin ja Tipin kanssa, totesi Luukas. Hyvä idea, sanoi Elli. Elli ja Luukas menivät sammakkoveljesten luo, ja niin alkoi yhdessä tuumiminen. Mikä pöllön arvoitus edes oli, kysyi Lipi. Minä muistan, sanoi Elli ja toisti arvoituksen. Minua tarvitaan, kun yksin ei riitä. 2 kättä, sydäntä ja päätä kiitä. Yhdessä toimien saadaan enemmän aikaan, mikä olen, joka meitä aina yhdistää maailmaan. Elli, Luukas, Tipi ja Lipi miettivät kuumeisesti, mutta yhdessä vastauksia pyöritellen. Jos emme keksi vastausta, häviämme vielä koko kilpailun, sanoi Elli. Tipi taas tuumasi, että kyllä yhteistyöllä vastaus löytyy. Tuli täysin hiljaista. Kunnes hoks! Sehän on yhteistyö, huusivat kaikki yhtä aikaa. Aivan totta, nuoret, totesi viisas pöllö ylpeänä. Teitte juuri niin kuin olin toivonut ja ratkaisitte arvoituksen yhdessä. Siitä hyvästä olette kaikki voittajia. Onneksi olkoon, huudahti viisas pöllö. Elli, Luukas, Tipi ja Lipi hyppivät ja huusivat innoissaan. Me voitimme! Viisas pöllö antoi suuren palkintopussukan sankareillemme. Olkaa hyvät, tässä palkintonne. Pussukasta paljastui 4 suurta suklaamunaa, jotka Elli jakoi itselleen, Luukakselle, Tipille ja Lipille.
Yhdessä on aina hauskempaa ja yhteistyöllä ongelmat ratkeaa, totesi Elli. Ja niin nuoret rupesivat syömään palkinnoksi saamiaan suklaamuniaan, kun yö jo laskeutui pihkametsän ylle, tuikkivineen tähtineen ja isoineen kuineen. Loppu nähdään seuraavassa jaksossa.